Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Just kun luultiin pääsevämme pälkähästä, niin ilmeisesti seuraava kriisi on jo nurkan takana ja pörssi tulee laskemaan 40%. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saataisiin susta parempi treidaaja. Viime viikolla tuli paljonkin makrodataa ja viimeisimpänä nyt sitten perjantaina työllisyysluvut ja ne oikeastaan sai pörssin aika kovaankin nousuun sen jälkeen. Et siinähän oli aikaisemmin viikolla ollut jo suuntaa alas ja ylöspäin ja joka suuntaan, mutta loppujen lopuksi niin päädyttiin vähän korkeammalle. Joo, tosiaankin pieniä pankkihuolia siinä alkuun viikolla ja pörssi lasketteli alaspäin, kunnes sitten saatiin hyvää dataa. Applen osari oli ihan ok ja perjantaina sitten erittäin hyvää työllisyysdataa ja pörssi raketoi taas lähelle uusia huippuja. SP500 ei vielä ihan sinne asti, mutta esimerkiksi Nasdaq teki uuden huipun sitten jo työllisyysraportin jälkeen. Eli nätisti pompattiin jälleen pienen korjausliikkeen jälkeen. Mulle kävi tällä kertaa ikävästi noiden viputuotteiden kanssa, mutta ei niin, että olisi mennyt stoppiin, vaan jäi 1 tai 2 pisteestä kiinni, että ei toteutunut mun ostotoimeksianto. Mulla oli siellä ihan pohjilla ostotoimeksianto ja niin pienestä jäi kiinni taas, kun tultiin yli 100 pistettä alaspäin, ja kun se jäi 1 tai 2 pisteestä kiinni, niin harmittaa. Mennään graafeille katsomaan, että miten näin kävi. Ja aivan normaalisti taas SP500 ja päiväkynttilät heti alkuun katsastelussa. Ja niin kuin näkyy, niin tuossa toissapäiväinen treidipäiväkynttilä, iso vihreä kynttilä saatu perjantaina, saatiin kova nousu. Ja sen jälkeen nyt sitten takaisin kivuttu tähän 20 päälle. Hintahan kävi ottaa vähän vauhtia tuosta 50 luota. Et silloin kun kuvattiin viimeksi, niin silloinhan mä jotain semmoista selittelin, että mitäs jos se ottaisi vähän vauhtia tuosta 20 ja jatkaisi matkaa, mutta ei se ihan siitä vielä, että kyllähän se alkuun totta kai sitten seuraavana päivänä, kun oltiin kuvattu, niin pieni pomppu ylöspäin, mutta sen jälkeen sitten valahtikin tuonne 50 ja käydä sieltä vielä hakea vähän vauhtia. Joo, tosiaankin aika tylsähän tämä SP500 on ollut tässä viimeisen yli kuukauden ajan, että jos miettii tätä trading rangea, missä ollaan oltu käytännössä yli kuukauden päivät, niin tämä on tämmöinen 3% ihan huipusta tuonne ihan pohjaan ja välillä käydään tekemässä vähän matalampia pohjia ja huippuja ja välillä ei tehdä ihan niinkään suuria liikkeitä ylös ja alas. Eli aika tylsää tämä liike on ollut tässä ja tosiaankin ei tunnuta nyt pääsevän läpi tuosta 4200 pisteen haamurajasta, joka on kummitellut täällä markkinoilla jo pidemmän aikaa. Eli tosiaan aika hidasta tämä liike on, mutta sitten taas toisaalta, jos lähdetään miettimään sitä, että mitä on tapahtunut tässä viimeisen 6 kuukauden aikana, niin tämä liike kuitenkin ylitti jo sen 20% härkämarkkinarajan just ja on jäänyt nyt tämmöiseen sivuttaisliikkeeseen. Et jos miettii, että miten osakemarkkinat normaalisti toimii, niin tämähän on jo valtava liike puolessa vuodessa ja siten niin kuin vaatiikin sulattelua ja tämmöistä sivuttaisliikettä ennen kuin se liike voi jatkuu mihinkään. Et se pörssi ja markkina, mikä me nähtiin tässä viimeisen muutaman vuoden aikana, 2020-2021, niin sen tyyppinen liike ei ole normaalia ja tämä on nyt ehkä niin kuin normaalimpaa liikettä, mitä ollaan nähty viimeisten kuukausien aikana, että välillä mennään sivuttaenkin, että ei tarvitse mennä äärettömän kovaa yhteen suuntaan pelkästään tuolla pörsseissä, niin kuin ollaan aikaisemmin nähty. Tämä on aika normaali tämä liike ja kertoo myös tuosta laskevasta volatiliteetista, jos miettii vaikka eilistä päivää, niin se oli rangeiltään kaikista pienin päivä tänä vuonna, eli markkina ei liikkunut juuri mihinkään, jos maanantai-päivän aikana. Ja jos mennään siihen mun omaan tradeen tai siihen tradeen, mitä yritin ottaa, niin tosiaankin oletin, että saatetaan käydä pikkasen breikkaamassa näitä vanhoja pohjia täältä, ja sieltä alta löytyy aika hyvä tukitaso. Jos katsoo tänne historiaa, niin toi 4070, 4050 on aika usein niin kuin aiheuttanut jonkinlaisia reaktioita täällä vasemmalla päin. Ja samaan aikaan siellä tosiaan on tämä 50 liukuva keskiarvo, ja siihen sen tuntumaan laitoin oman toimeksiannon, mutta se kävi niin kuin pisteelleen osumassa siihen, ei käynyt sitä 1 tai 2 pistettä alapuolella, missä mun toimeksianto oli. Ja samaan aikaan se oli vielä muitakin syitä, eli jos mennään tuonne viikkograafille, niin sieltä taas nähdään, että siellä taas toi 20 liukuva keskiarvo, joka on kääntynyt nyt viimeisten viikkojen aikana vihdoin nousuun, niin se oli taas siellä samalla tasolla. Eli silloin tuosta nähdään graafilta, että se oli 4063
käytiin pisteelleen osumassa myös siihen, eikä käyty sitä yhtä tai kahta pistettä alapuolella. Ei tehty sitä pientä liikettä sen alapuolelle, stoppien akuu tai muuta, mitä itse odotin ja toivoin, että olisin päässyt kyytiin sitä kautta. Mutta tosiaan, että meillä oli hyvä syy, että minkä takia tuolta tasolta löytyi ostajia teknisen analyysin perusteella, eli sekä viikograafi että päivägraafi kertoo, että siinä on ihan selkeä tukitaso ja ostajia löytyy tälläkin kertaa tässä nousumarkkinassa sieltä. Et toki tämä alkaa huolestuttamaan, jos niin kuin vielä tässä mennään viikkoja eikä päästä vieläkään tämän 4200 pisteen päälle. Sitten se voi olla, että tosiaankin vaaditaan vähän isompaa korjausliikettä ja käydään vielä tämä 50 alapuolella ja ehkä jossain tässä välissä tai jopa koskettamassa 200 liukuvaa keskiarvoa, joka nyt on sitten nouseva ensimmäistä kertaa tuon karhumarkkinan alkamisen jälkeen. Itsellä on vähän just samanlainen fiilis, mitä just tämän viimeisimmän heiton heitit, eli nyt alkaa toi jotenkin näyttää ainakin tällä hetkellä tuo liike vähän semmoiselta, että puhti on vähän niin kuin loppunut, ainakin hetkeksi. Et nyt pitäisi hakea sitä vauhtia taas vähän alempaa. Et samaan tapaan kuin tuossa aikaisemmin sanoin sitä, että odotin hinnan pomppaavan 20 liukuvalta, mutta se hakikin vauhtia tuolta 50 liukuvalta, niin nyt sitten taas vaikka tuo pomppu oli raju, niin jos ei tuo hinta nyt tässä tämän viikon aikana nouse selkeästi tuonne 4200 tienoille tai se yläpuolelle, niin se alkaa näyttää vähän siltä, että siinä on se liikemomentti on vähän niin kuin hiipunut, vähän niin kuin vaisuksi, jonka jälkeen todennäköisesti sitten taas myyjät ottaa sen vallan ja painaa hintaa vähän alemmas, ja sitten taas se looginen tukitaso löytyy sieltä jostain 200 hujakoilta. Joo, tosiaankin toi on hyvä skenaario ja ihan mahdollinen skenaario, että näin voi käydä. Varmaan nytten, kun ei ole tulossa mitään tosi merkittäviä makrojulkaisuja ja tuloskausikin on periaatteessa noiden isompien yhtiöiden osalta jo ohi, eli käytössä markkinan ei tarvitse odottaa nyt mitään niin kuin tiettyä dataa, jonka jälkeen voidaan sitten reagoida. Eli siinä mielessä vähän niin kuin markkinoilla on lähtölupa mennä nyt siihen suuntaan, mihin se haluaa tämän olemassa olevan informaation perusteella ja katsotaan tapahtuuko nyt se breikki suuntaan tai toiseen tässä seuraavien viikkojen aikana, mikä on hyvinkin mahdollista. Et jos katsoo niin kuin Nasdaqia, mikä nyt on tätä junaa vetänyt ylöspäin, niin Nasdaqihan on tehnyt uuden huipun tässä viimeisten viikkojen aikana. Ja sitten tämä on muutenkin paljon vahvemman näköinen tämä näin teknisen analyysin perusteella. Eli tosiaan, jos katsoo että kuinka tämä 20 ja 50 liikkuu ylöspäin ja muodostaa tämmöisen mukavan tukialueen tähän, mistä tällä hetkellä ollaan pompittu aika hyvin aina ylöspäin, niin tämä on niin kuin vahvemman näköinen tämä indeksi. Ja edelleenkin nostan esiin myös sen heikon indeksin sieltä, mistä on aikaisemmin ollut puhetta, eli tämä Russell 2000, pienyhtiöt. Nämä ei vaan niin kuin jaksa lähteä ylös kipuumaan tuolta 200 liukuvan keskiarvon alapuolelta. Eli tosiaankin tämä on niin kuin se huolestuttava merkki täällä. Ja jos katsoo missä käytiin tuossa viime viikollakin, niin käytiin niin kuin tosi tärkeillä tasoilla, missä ollaan käyty tosi monta kertaa. Jos katsoo horisontaalista viivaa, missä tuo hiiri on tällä hetkellä, niin sieltä on löydetty ostajia monta kertaa, että toi on semmoinen taso, toi 1700, mitä en haluaisi nähdä breikattavan jälleen alaspäin, ja silloin jatkettaisiin vaan tätä matalampien pohjien, matalampien huippujen tekemistä, ja siten se voisi niin kuin kertoa negatiivisemmasta kehityksestä koko osakemarkkinan kohdalla. No miten sitten Bitcoin? Olin huomaavinani, että siellä olisi tämmöinen Head and Shoulders-kuvio plus sitten vielä tämä, että 20 liukuvaa olisi halkomassa 50 liukuvaa alaspäin. Eli kaksi tämmöistä suhteellisen negatiivista signaalia niin kuin teknisen analyysin kautta. Joo, tosiaankin hyvä huomio ja näin tosiaan on, eli sen jälkeen kun noustiin tasan 100% tuolta pohjista, niin tällä hetkellä näyttää siltä, että ainakin mahdollisuus siihen, jos breikataan tämä Head and Shoulders-kuvion neckline alaspäin, niin silloin meillä on validi Head and Shoulders-kuvio, minkä targetti olisi sitten, ja kun se lasketaan tuosta pään keskikohdalta, tuosta viivasta ja viedään sitten sinne breikistä alaspäin, niin nähdään, että se osuu tuonne noin 24 000 se tämän Head and Shoulders-kuvion target-taso. Eli sinne olisi mahdollista valua, mikäli toi triggeröityy alaspäin tässä. Ja oikeastaan, kuten olen aikaisemmin sanonut, niin vähän toivoisinkin sitä pullbackia nyt vihdoin tuolla Bitcoinin puolella. Eli nämä on ne Fibonacci-tasot, mistä itse niin kuin lähden miettimään sitä ostoa. Eli toi 25 000 on periaatteessa toi ensimmäinen Fibo-taso, jos lähdetään ihan täältä pohjista asti, tai jos halutaan katsoa tätä vähän lyhyempää
aikaikkunaa, niin meillä muodostuu sitten nämä ostotasot tuohon 27 tonnin alapuolelle, mutta sitten tämä 50 osuu aika lähelle sitä tuolta pohjista tulevaa Fibonacci-tasoa, eli siinä mielessä siinä on niin kuin pari eri Fibonacci-tasoa eri aikaikkunoista, ja siinä vaiheessa, kun tiputaan tuonne 25 tonnin mahdollisesti, niin toi kuitenkin vielä on aika vahvan näköinen, eli ollaan selkeästi nousevan 200 yläpuolella, eli se olisi niin kuin semmoinen hyvä taso, missä itse mielelläni hyppäisin kyytiin tuohon Bitcoiniin, ja siinä olisi tarkoitus ottaa semmoista niin kuin pidempääkin swing tradea, sitten ei pelkästään puhuta päivistä, viikoista, vaan jopa kuukausista tällä kertaa. Sitten kriiseillään hetki. Eli tuolla valtiovarainministeriö on Jenkeissä vähän sitä mieltä, että Jenkkien varat olisi loppumassa kesäkuun aikana, koska velkakatto on nyt saavutettu, eikä uutta velkaa enää voida ottaa. Niin kuin me hyvin tiedetään, niin Jenkkien velka on aika helkkarin iso, ja nyt sitten kun se velkakatto tuli vastaan, niin enää ei saataskaan vaan rahahanasta lisää rahaa, vaan että nyt ollaan vähän niin kuin pattitilanteessa. Joo, ja tosiaankin Jenkkejä on pidetty tämmöisenä niin kuin valtiona, joka on kaikista luottokelpoisin ja josta varmasti aina ne lainat rahat saadaan takaisin. Ja toinen puoli on kanssa se, että jos ne rahat loppuu tuolta valtiovarainministeriöstä, niin silloin myöskään julkisen puolen työntekijöille ei voida maksaa palkkoja. Kaikki pysähtyy, talous romahtaa ja jenkit menee konkurssiin ja koko finanssimaailma luhistuu. Tämä on nyt se tarina, mitä media tulee rummuttamaan seuraavan kuukauden ajan, ja tämä on tämmöistä poliittista taistelua ja retoriikkaa, mitä tullaan kuulemaan, että tämä ei tule onnistumaan, ja osapuolet on niin kaukana toisistaan, eli republikaanit ja demokraatit, että sopua ei tule syntymään. Tässä on liian monta niin kuin asiaa, jotka on niin kuin riidan keskiössä, ja niistä ei tulla pääsemään sopuun, ja tästä varmaan niin kuin tullaan kirjoittamaan tosi paljon, ja nyt on hyvä tässä vaiheessa niin kuin ottaa tämä aihe käsittelyyn, koska ensimmäiset uutiset ja tämmöiset super clickbait-matskut on tästä kyllä ilmestynyt jo, ja se on ihan totta, että tämä käytännössä siinä pahimmassa skenaariossa, jossa niin kuin, tätä velkattoa ei nostettaisi, niin näin kävisi. Mutta sen pahimman skenaarion todennäköisyys on niin lähellä nollaa, että se on käytännössä niin kuin aika mahdotonta, että niin loppupeleissä tulisi käymään. Eli tosiaan tämä velkatto toimii sillä tavalla, että Jenkeissä on asetettu se absoluuttinen maksimisumma, että kuinka paljon valtio voi ottaa velkaa ja sitä enempää velkaa ei voida laskea liikenteeseen ennen kuin sitä velkattoa on nostettu, ja sen pystyy nostamaan vaan sitten kongressi tietyllä enemmistöllä. Ja tämä on ihan normaali prosessi, eli velkattoa on nostettu 78 kertaa vuoden 1960 jälkeen, eli sitä nostetaan ihan tasaisen niin kuin väliajoin, ja siinä ei ole mitään epänormaalia. Tällä kertaa ehkä se epänormaalius tai poikkeuksellisuus liittyy siihen, että nämä puolueet on niin riitaisia, ja sitten samaan aikaan nämä niin kuin poliittiset valtasuhteet on sen verran tasapuolisia, että on vaikea päästä semmoiseen järkevään yksimieliseen lopputulokseen ja viedä läpi siellä kongressissa, edustajahuoneessa ja niin kuin kaikissa elimissä, missä se pitää viedä läpi. Ja tässä on esimerkkinä tältä aamulta Kauppalehden uutinen, jossa sanotaan, että pörssit romahtaa 45%, 8 miljoonaa jää työttömäksi ja niin edespäin, jos tässä ei päästä ratkaisuun. Ja nämä luvut on itse asiassa Valkoisen talon itse julkaisemasta analyysistä ja lehdistötiedotteesta. Eli siinä mielessä nämä luvut ei ole mitään päässä keksittyjä tai jonkun tohtori Tuhon keksimiä, vaan nämä on käytännössä jenkkihallinnon itse arvioimia lukuja, vaikka ne ei oikeastaan niin kuin kenenkään korvaan varmaan kuulostaisi kovin niin kuin uskottavilta. Mutta joka tapauksessa hyviä uutisia saa ainakin media tästä revittyä seuraavan kuukauden tai vähän yliaikana. Eli tosiaankin tällä hetkellä, kun sitä velkaa on laskettu liikenteeseen jo niin paljon, kun sitä pystytään laskemaan, ja tällä hetkellä vaan käytetään sitä valtiovarainministeriön kirstua, eli kuinka paljon siellä rahaa nyt sattuu olemaan jäljellä, ja sen takia ei tiedetä tarkkaan, että mihin päivään asti se riittää. Eli arvioita liikkuu nyt siitä, että mikä se tarkka päivä on. Valtiovarainministeri Yellen sanoi eilen, että se voi olla jo kesäkuun 1. päivä, mutta todennäköisesti se on siinä kesäkuun alkupuolella joka tapauksessa. Ja sitä ennen pitäisi päästä nostamaan sitä velkattoa. No, historiassa ollaan menty usein niin kuin sinne ihan kalkkiviivoille, ja silloin viimeisellä hetkellä, viimeisellä minuutilla, viimeisenä yönä
ollaan sitten päästy yllättäen sopimukseen siitä, että nostetaan sitä velkakattoa. Joskus ollaan menty niinkin pitkälle, että ollaan jouduttu lomauttamaan näitä hallinnon työntekijöitä, koska se rahaa ei enää ole, ja sitä velkakattoa sitten nostetaan jälkikäteen, ja sen jälkeen työntekijät pääsee palaamaan takaisin. Ja tässä varmaan niin kuin tullaan kiistelemään pitkään, ja se näyttää siltä, että se ei tule ratkeamaan, kunnes sitten viime hetkellä, tai ehkä muutama päivä sen niin kuin X-datein tai sen viimeisen päivän jälkeen, kun rahat on jo loppu oikeasti ollut pari päivää. Ja sitten se lopputulos tulee olemaan se, että velkakattoa tullaan nostamaan ja jenkit ei mene konkurssiin, mutta tämäkin on semmoinen asia, jota tarkasti seurataan tässä finanssimaailmassa, ja se voi aiheuttaa semmoista sentimenttiin tulevaa lovea, joka voisi taas niin kuin aiheuttaa kurssiliikkeitä sillä aikaa, kun tämä ikään kuin kriisi on päällä, vaikka käytännön varmaa on se, että se tulee ratkeamaan jossain vaiheessa. Eli siinä mielessä, jos pörssit laskee huomattavasti tämän kriisin aikana tai seurauksena, kun sitä pelätään, niin se enemmänkin niin kuin on ostopaikka. Mutta toki nyt, kun ollaan teknisesti vähän haastavalla alueella, niin semmoinen isompi korjausliike alaspäin niin vie meitä aika lähelle sitä 200 liukuvaa keskiarvoa, ja jos niin kun jotenkin niin kun alkaa vaikuttaa siltä, että mennään sen päivämäärän ylikin, kun ne rahat oikeasti loppuu ja aletaan niin kun menee sinne kunnon doomsday-skenaariota kohti, niin voi olla, että se pörssi voisi vaikka laskea sinne 200 liukuvan keskiarvon alapuolellekin, etenkin jos sitten jotain muuta sopivaa pankkikriisiä tai muuta on tässä taustalla vielä, jotka itsessään vielä niin kuin voimistaa sitä negatiivista sentimenttiä tuolla markkinoilla. Että se on tietysti se pelko, että siinä vaiheessa, kun teknisesti mennään niin kuin heikkoon asentoon tuolla markkinoilla, niin se itsessäänkin se myynti yleensä lisää sitä myyntipainetta, ja teknistä analyysiä seuraavat toimijat taas niin kuin voi vahvistaa sitä kurssiliikettä suuntaan tai toiseen, jolloin tässä on mahdollista, että nähdään niin kuin isoja liikkeitä suuntaan ja toiseen tämän niin kuin kriisin takia tai tämän uhkan takia, mutta tosiaankin tämä on luultavasti aika lyhytkestoinen, ja se sovinto tullaan varmaan saavuttamaan kesäkuun aikana. On mahdollisuus, että se venyy jonnekin vaikka heinäkuullekin. Silloin voidaan olla ainakin siinä skenaariossa, että ollaan niin kuin nähty laskua osakemarkkinoilla sen takia, että ollaan menty sen rahavarojen ylityksen jälkeiseen aikaan, ja sen takia ollaan sitten vähän niin kuin kriisiydytty, vaikka se tullaankin ratkaisemaan sitten myöhemmin se ongelma kyllä tuolla markkinoilla. Mutta mainitsit tuossa, että jos ennemmin niin kuin ostopaikka kumminkin, että oliko tämä kaikki nyt niin kuin ihan täysin fake news? No ei voi sanoa, että fake news, että käytännössä tässä on aina olemassa se skenaario, jossa ei päästäisikään sopuun ja mentäisi sinne maksukyvyttömyyden puolelle, mutta se on käytännössä niin lähellä nollaa, että sitä voi pitää niin epätodennäköisenä, että en missään nimessä laittaisi ropoakaan pantiksi sen puolesta, vaan käyttäisin sitä mahdollista laskua, joka syntyy tästä myöhemmin ratkaistavasta kriisistä, niin ostopaikkana. Mä sanoisin, että se on niin kuin, todennäköisyydet on sen jälkeen sun puolella, jos tämän takia osakekurssit oikeasti laskee. No mutta sitten hyviä uutisia. Viime viikolla saatiin sitä Jenkkien työllisyysdataa, niin mitä se kertoo meille? Jenkkien työmarkkina jatkaa edelleenkin supervahvana. Eli 253 000 uutta työpaikkaa luotiin viime kuussa, huhtikuussa, ja se oli hyvin laaja-alasta vielä se vahvuus, eli käytännössä meillä oli joitain sektoreja, jos katsoo vaikka maaliskuun raporttia tuosta, missä oli noita miinusmerkkisiä lukuja, eli työvoimalla väheni monella sektorilla, niin monessa niissä palauduttiin jälleen nousu-uralle, ja täältä ei oikein löydy niin kuin mitään heikkoutta, jos katsoo niin kuin sektorikohtaisestikin, eli niin kuin hyvin laajamittaisesti ja niin kuin vahvaa työmarkkinakehitystä, ja tämä on niin kuin talouden kannalta hyvä, eli kun työmarkkina kasvaa, niin talous kasvaa, ja se taantuma tai se odotus ja pelko siitä niin tuntuu niin kuin menevän koko ajan vaan pidemmälle ja pidemmälle, koska näin vahva työmarkkina, niin on aika vaikea nähdä, että kuinka se johtaa taantumaan. No otetaan yksi negatiivinen puoli tästä, eli tosiaankin näitä lukujahan aina tarkastetaan vielä jälkikäteen ja niitä päivitetään, niitä jo julkaistuja lukuja, ja nyt esimerkiksi maaliskuun lukua, joka raportoitiin aikoinaan 236 000, niin se päivitettiin alaspäin 165 000. Eli se on niin kuin se negatiivinen revisio, mikä tehtiin tuohon, mutta toisaalta niin kuin 65 000
vaikka se niin kuin tässä viimeisen vuoden vertailussa näytä hyvältä luvulta, niin 165 000 uutta työpaikkaa on semmoinen aika normaali trendikasvu. Eli kaikki niin kuin tässä on aika hyvää dataa, mitä ollaan nähty viimeisen vuoden ajalta. Jos katsotaan vaikka tätä tämän vuoden keskiarvoa nyt 4 kuukaudelta, niin se on 330 000 uutta työpaikkaa per kuukausi, mikä on ihan supervahva työmarkkinakehitys, kun tosiaankin siellä niin kuin ehkä semmoinen 175 000 on semmoinen normaali nousumarkkinan keskiarvo, kuinka paljon uusia työpaikkoja luodaan. Ja mä tein pikkasen tutkimusta kanssa ne työmarkkinalukujen taustalta ja etenkin tuolta historiasta, että minkälaisia lukuja meidän pitää nähdä, jotta me aletaan edes niin kuin lähestymään sitä taantuman todennäköisyyttä. Ja tässä on nyt dataa tuosta 40 vuoden aikajaksolta, eli vuodesta 1968 aina tuonne finanssikriisiä elätäviin kuukausiin. Ja tosiaankin tuossa sinisellä näkyy nyt se, että kuinka paljon niitä uusia työpaikkoja luodaan per kuukausi. Ja tuossa punaisella näkyy noi jenkkien taantumat. Ja sitten mä piirsin harmaalla ton nollaviivan tuohon ja punaisella ton tärkeän tason, eli toi 50 000 per kuukausi. Eli silloin kun saavutetaan tuommoinen noinkin alhainen luku 50 000 per kuukausi, niin silloin yleensä alkaa ne hälytyskellot soimaan siitä, että semmoinen tilanne saattaa nopeasti johtaa taantumaan, kun työmarkkina lähtee heikkenemään ja niitä uusia työpaikkoja luodaan vaan 50 000 per kuukaudessa. Ja kuten näkee, niin usein noin 6-12 kuukautta ennen kuin se taantuma, eli tuo punainen alue tuossa graafilla alkaa, niin tiputaan tuolla työmarkkinapuolella tuonne 50 000 tai alle 50 000, ja se on ikään kuin se varoitussignaali. Ja nyt on hyvä muistaa, että se aliluku, mikä ollaan saatu viimeisen vuoden aikana, on 165 000. Eli usein tämä työmarkkina myös antaa näitä etukäteisvaroitussignaaleita ennen kuin me siirrytään taantumaan, koska taantumassa yleensä työvoima supistuu, eli ollaan siis nollan alapuolella, niin siinä vaiheessa, kun aletaan näkemään selkeää heikkenemistä siellä työmarkkinan puolella, niin silloin älyskellot voi alkaa soimaan, mutta nyt kun ollaan tässä edelleenkin normaali nousutrendiä vahvemmassa työmarkkinakehityksessä, ja tämä viimeisinkin luku, yli 250 000, niin se on supervahvaa työmarkkinakehitystä, eikä mitenkään ja millään tavalla viittaa taantumaan. Ja etenkin vielä kun katsotaan sektorikohtaisesti, niin sieltäkään ei löydy niin kuin sektoreita, joissa se niin kuin heikkous olisi alkanut ja selkeästi se näkyisi siellä. Ja se riski siitä, että se leviäisi muille sektoreille, niin olisi kasvanut, vaan ennemminkin se heikkous, mitä nähtiin vaikka maaliskuun raportissa, niin nyt jälleen niin kuin palattiin vahvempaan ja laaja-alaisempaan vahvuuteen siinä työmarkkinaraportissa senkin jälkeen, kun ollaan nähty kaikki nämä pankkihuolet ja kaikki muut, mitkä on jo niin kuin tiedossa ja peruutuspeilissä, niin edelleenkin huhtikuussa työmarkkinan jatko noin vahvaa kasvua. Mutta tämähän on siis loistava uutinen siinä mielessä, että jos meillä on paljon avoimia työpaikkoja Jenkeissä, niin kunhan ne vaan täytetään, niin sehän tarkoittaa myös sitä ainakin, että jos mutkat vedetään suoriksi, että talous myös kasvaa sitä myötä. Kyllä, ja tässä tosiaankin näkee sen, että kuinka paljon se työvoima on kasvanut ja jatkaa kuukausi toisensa jälkeen kasvamistaan. Eli tässä on aika vaikeasti tätä talouskasvua pysäyttää, mikäli tämä määrä ei ensin tasannu ja sen jälkeen lähde laskuun. Eli tosiaankin tämä on yksi niistä indikaattoreista, joita toi NBER Jenkeissä katsoo, kun se määrittää sen taantuman, ja näistä meillä on ollut aikaisemmin puhetta, mutta tässä ne on taas uusin ja päivitetyin datoin, eli kuten tästä näkee, niin oikeastaan kaikki näistä indikaattoreista jatkaa liikettään tuolta alavasemmalta yläoikealle, eli ne kasvaa tällä hetkellä, ja se taantuma voidaan määrittää vasta siinä vaiheessa, kun nämä on selkeästi ja laaja-alaisesti lähes kaikki näistä indikaattoreista laskusuunnassa ja ollut pidempään laskusuunnassa, että silloin ollaan taantumassa ja mitään merkkejä juuri minkään osalta siitä ei nähdä. Että ainoa, missä sitä heikkoutta on nyt tuolla Jenkeissä ollut näkyvissä, on tuo niin kuin manufacturing-sektori ja toi teollisuustuotanto. Eli ne on ollut niin kuin se, missä sitä heikkoutta on hetkellisesti näkynyt, ja toki tässäkin voidaan niin kuin argumentoida sitä, että nämä on ehkä vähän semmoisia taaksepäin katsovia asioita taantuman määrittelyssä, jotka on ollut niin kuin kymmeniä vuosia, kun aikaisemmin oltiin ehkä enemmän teollisuuspainotteisessa taloudessa, ja nykyään tiedetään, että nuo palvelualat tosiaan ohjaa suurinta osaa taloudesta, ja niitä palvelualan indikaattoreita ei ole tässä, mutta ne palvelualat taas vetää niin kuin supervahvasti tällä hetkellä kasvun puolella, kun pientä heikkenemistä on tuolla teollisuuspuolella nähtävissä.
Jotta päästään tällä slaidikimaralla eteenpäin, niin viime jakson kommenttikentästä löytyi tällainen Omat rahani 6665 kommentti, että jotenkin tuli nyt fiilis, että Jukka yrittää väkisin todistella, että kyllä se nousu tästä pitäisi jatkua. Minulla alkaa olla usko koetuksella, kun SP500 ei nyt millään jaksa punnertaa 4180-4200 yli. Ja tämä on itse asiassa hyvinkin se taso just, mikä oli piirretty tälläkin jaksolla sinne graafeille, eli siinä on sellainen selkeä haamuraja, että tästä kun ei nyt oikein millään tunnu pääsevän läpi, ja joka viikko me täällä TC:ssä vähän niin kuin viikkotasolla katsotaan aina, että mihin markkina voisi aina seuraavaksi sännätä, mutta nyt tällä hetkellä, niin kuin ainakin mikä mun näkemys on tällä hetkellä, mutta se voi olla, että se on parempi kontrata sitä näkemystä, mutta se mun näkemys on se, että siitä haamurajasta nimenomaan lähettäisikin alaspäin, niin kuin kaverikin tässä sanoo, ja käytäisiin hakea sitä vauhtia jostain vähän alempaa. Ei hirveästi alempaa, mutta sillä niin kuin sieltä vaikka 200 liukuvalta tai jostain. Ja se ei silti tarkoita sitä, että vaikka haettaisikin vauhtia vähän alempaa, niin ei tarkoita sitä, etteikö oltaisi edelleen nousumarkkinassa, koska nousumarkkinassakin mennään ylös sekä alas, eikä pelkästään ylöspäin, niin sä oot taas tässä jaksossa vähän niin kuin puolustellut tätä härkäkeissiä ja kertonut, että vaikka on kriisinurkan takana, niin silti on niin kuin kaikki on ihan ok ja ostopaikka ja sitten on hyvää dataa tullut Jenkeistä, työllisyysdatat ja muut, niin mitä tämä kommentti tavallaan sussa herätti? Joo, tosiaankin kuten sanoit, niin markkina menee aina molempiin suuntiin, oltiin sitten nousu- tai laskumarkkinassa, ja ne voi olla aika voimakkaita ne liikkeet siihen vastakkaiseen suuntaan, ne korjausliikkeet, sen päätrendin vastakkaiseen suuntaan viime vuonna nähtiin, kun me oltiin laskumarkkinassa, ne korjausliikkeet nousuun oli sitten aika vahvoja, ja nähtiin kuukausia kestäviä nousuliikkeitä, jotka oli niin kuin prosentuaalisesti tosi vahvoja kanssa, ja ehkä niin kuin vaikutti siinä vaiheessa siltä, että karhut oli väärässä ja lasku on päättynyt, mutta sitten sen jälkeen mentikin aina uusiin pohjiin vielä uudestaan. Nyt taas sama toisinpäin, että kun meillä on potentiaalinen pohja takana ja mennään ylöspäin, niin aina kun lähdetään vahvempaan laskuun, nähdään taas niitä punaisia otsikoita tuolla talousmediassa, meillä on ikään kuin syy laskea, niin voidaan alkaa julistamaan sitä, että ne härät olikin taas väärässä, että ei päästy yli tuosta 4200 pisteessä ja nyt on tätä ja tätä kriisiä ja kohta mennään taantumaan ja tulokset tippuu ja ties mitä aina niin kuin nostetaankin syyksi siihen, että niin kuin näin tapahtuu. Ja kuten sanoin, niin se voi olla hyvin, että me mennään tässä jonkunlaisessa sivuttaismarkkinassa niin kuin jonkun aikaa ja käydään välillä kuopasemassa vähän syvempääkin ennen kuin sitten mahdollisesti loppupeleissä rikotaan toi tärkeä taso 4200 ylöspäin. Ja jos miettii niin kuin sitä, mitä me puhutaan tässä markkinakatsauksen puolella, ehkä sitä makrosta, joka on ehkä tämmöinen niin kuin pidempiaikainen tätä markkinaa ohjaava tekijä, se ei viikkotasolla, niin kuin nämä asiat, mitä me puhutaan, niin välttämättä sitä suuntaa määritä, mutta pidemmällä aikavälillä kylläkin. Ja se, mitä mä itse yritän täällä TC:n puolella tehdä, on se, että mä analysoin markkinaa ja makroa niin hyvin kuin mä pystyn, ja varmasti on välillä väärässä, ja olenkin, mutta yritän olla mahdollisimman hyvin oikeassa siinä, ja myös niin kuin johdonmukaisesti kertoa se mun näkemyksen, eli siitä ei varmaan ole kenellekään hyötyä, että muutan viikosta toiseen sitä mun näkemystä, mutta tällä hetkellä mun näkemys huomioiden kaikki seikat, mitkä on tiedossa, niin on kuitenkin positiivinen. Ja tässä korostan nimenomaan sitä nettoajattelua, eli meillä on varmasti niitä negatiivisia tekijöitä ja varmasti niitä positiivisia tekijöitä, mutta mikä on se niiden nettovaikutus? Et usein näkee niin kuin suoraviivasta analyysiä, että nyt koska meillä on pankkikriisi, pankit vähentää luotonantoa, joten tästä seuraa taantuma ja pörssikurssit tulee menemään pohjasta läpi. Tässä on niin kuin yksi tekijä, jonka perusteella vedetään johtopäätös koko osakemarkkinasta. Mutta kun tämä ei ole niin kuin mahdollista ja niin kuin järkevää toimintaa tehdä tämmöistä näin yksinkertaista analyysiä, vaan se vaatii niin kuin ikään kuin kaikkien tekijöiden yhteenlaskemista ja jonkunlaista semmoista koherenttia päätelmää niistä. Ja toisaalta sitten taas myös se, että meillä on niin paljon näitä kaikenlaisia ongelmia ja riskejä tällä hetkellä tiedossa, jos mennään tähän Antti Saaren hyvään kommenttiin, niin päästään siihen, että kun meillä on paljon näitä tiedossa olevia ongelmia, niin myös kun ne ongelmat jossain vaiheessa ratkeaa, tai jos ne ratkeaa edes kriisiytymättä, niin se itsessään voi nostattaa niitä pörssikursseja. Eli kun meillä on nyt näitä riskejä ikään kuin hinnoiteltu markkinalle, mitkä on tiedossa, niin nämä kriisit
jos ne ei toteudu tai saadaan parempia lopputuloksia niissä, niin pörssikurssit voi hyvin nousta sitten sen seurauksena. Tästä hyvänä esimerkkinä vaikka energiakriisi Euroopassa, sen piti olla aika selviö, että se tulee, se ei koskaan tullut, ja se on varmaan niin kuin pääsyy siihen, että minkä takia eurooppalaiset osakkeet on ollut niin paljon vahvempia myös kuin jenkkiosakkeet tänä vuonna. Eli eurooppalaiset indeksit, moni on uusissa huipuissa tai lähellä uusia huippuja. Ja se vahvuus on näkynyt sitä kautta, että kun se kriisi ei toteutunutkaan, se uhkakuva ei toteutunutkaan, niin pörssikurssit voi nousta, koska sitten se hinnoitellaan uudelleen se toteutumaton riski sinne positiivisen tekijänä tuonne markkinalle. Ja toinen puoli kolikosta on ehkä vielä se, että kun me puhutaan ja mietitään näitä asioita, mitkä meillä on jo tiedossa, niin pörssi myös katsoo sinne tulevaan. Eli nyt kun meillä on paljon näitä kaikenlaisia erilaisia kriisejä ja riskejä ja meillä on tulostaantuma käynnissä tällä hetkellä, mutta se ei ole ehkä niin kuin se tärkein asia pörssille, vaan pörssille on se, että mitä tulee tapahtumaan seuraavien vuosien aikana, jolloin se katse on siellä vähän pidemmällä ja kysymys ehkä kuuluu siinä vaiheessa se, että voiko parempia asioita taas alkaa tapahtumaan tulevaisuudessa. Eli lähteekö ne yrityksien tulokset jälleen nousuun ja se katse pörssillä on niin kuin siellä tällä hetkellä. Ei välttämättä siinä, että mikä se oli se viimeisen kvartaalin tulos, koska se ei kerro niinkään paljon siitä, että mistä tulos tulee olemaan tulevaisuudessa. Ja sen takia usein niin kuin, jos mietitään sitä yleistä makroajattelua myös, niin ollaan vähän niin kuin jälkijunassa, mistä esimerkiksi tämä graafi kertoo. Eli yleensä silloin, kun kaikki uskoo, että ollaan niin kuin seuraavan 12 kuukauden aikana taantumassa, niin yleensä silloin pörssi saattaa alkaa hinnoittelemaan niitä parempia aikoja. Eli oltiin tämmöisessä tilanteessa silloin 09 maaliskuussa, kun pörssit pohjas, sitten huhtikuussa 20, kun pörssit oli pohjannut edellisessä kuussa, ja nyt ollaan saavutettu huippu tässä pessimismissä taantuman suhteen marraskuussa 2022, kun pörssit oli pohjannut ainakin tähän mennessä lokakuussa 2022. Eli tämä yleinen makroajattelu usein perustuu siihen dataan, mikä katsoo peruutuspeiliin, ja pörssi pyrkii hinnoittelemaan sitä tulevaa. Eli näillä on niin kuin selvä ero kanssa siinä, ja itse yritän kanssa miettiä mahdollisuuksien mukaan tämän olemassa olevan datan perusteella sitä, että minne talous on menossa tästä hetkestä eteenpäin, ei sitä, mistä se on tulossa. Ja kiteytetään vielä tämä tämän viikon näkemys tällä slaidilla, niin viime viikolla, kun oli hirveä dataheavy viikko, meillä oli tuloksia, oli työllisyysdataa, Fedi ja kaikkea muuta päätöstä tuli ilmoille, niin muuttiko tämä sun näkemystä millään tapaa? Ei oikeastaan se vahvisti tätä näkemystä ja tuki niin kuin näitä teesejä, mitä tässä on ollut listattuna nyt useiden viikkojen ajan. Eli tosiaankin se työmarkkina luultavasti nousee tärkeimmäksi makrodataksi tässä niin kuin tämän vuoden aikana, ja nimenomaan se, että niin kauan kuin se vahvuus jatkuu siellä, niin on vaikea joutua siihen taantumatilanteeseen, mikä tarkoittaa sitä, että se todennäköisempi ulospääsy tästä tulostaantumasta on se, että tulokset lähtee uudestaan kasvamaan loppuvuodesta tai viimeistään ihan ensi vuoden alkupuolella. Ja toinen asia, mihin ollaan saatu pikkasen päivitystä, eilen maanantaina julkaistiin tämmöinen Loan Officer Survey, eli se kertoo tuosta pankkien luotonannosta, joka taas on täällä riskipuolella listattuna. Eli se on yksi noista niin kuin suurimmista tekijöistä, mitkä tällä hetkellä mun korvaan ja silmään vaikuttaa niitä tekijöitä, joita kannattaa seurata. Eli kuinka nämä korkeammat korot vaikuttaa tuohon lainotuksen saatavuuteen ja siihen, kuinka pankit on valmiita antamaan lainaa myös niin kuin tämän pankkikriisin seurauksena jälkeen. Se tilanne ei ollut juurikaan kiristynyt nyt on pankkikriisin alun jälkeen, mistä se aikaisempi datapiste on, eli ennen sitä pankkikriisiä. Ei nähty mitään selkeämpää kiristymistä nyt sen seurauksena, mutta toki niin kuin viime vuodesta se pankkien luotonanto ja lainananto on kiristynyt, ja sitä ei anneta ihan niin hepposin perustein kuin aikaisemmin. Ja tämä on tärkeää talouden kehityksen kannalta, mutta tämä on niin kuin yksi niistä negatiivisista tekijöistä siellä niin kuin kaikkien positiivisten ja negatiivisten tekijöiden joukossa, joita kannattaa seurata, mutta itsessään tämä ei niin kuin taloutta tule romauttamaan, mutta se on niin kuin tärkeää seurata, ja ei nähty mitään hirveätä heikkenemistä sillä puolella huolimatta tuosta pankkikriisistä. Ja sitten toi ajankohtainen sektio tuossa, eli tosiaankin tulevat tilastot tällä viikolla, saadaan inflaatioluvut, josta ei puhuta, eli nähdään CPI-raportti keskiviikkona ja PPI-tuottajahinnat sitten torstaina. Ja nyt jos
sen verran sivulauseessa kommentoin, että viime vuonna meillä oli matala vertailukausi sieltä huhtikuulta, mikä tarkoittaa sitä, että nyt luultavasti saadaan niin kuin suurin piirtein samanlainen kuukausitason inflaatioprintti sieltä, ja se vuositason inflaatio ei tässä kuussa vähene, vaan ne vahvat kuukaudet on sitten ne toukokuu ja kesäkuu, jotka siis raportoidaan kesä- ja heinäkuussa, jolloin se vuositason inflaatio tulee romahtamaan, koska ne on niin supervahvoja ne vertailukaudet siellä 0,9% ja 1,2% kesäkuulta. Ja toinen lisäys tänne on tosiaankin se äsken puhuttu velkattokriisi. Se on semmoinen tekijä, joka varmasti liikuttaa markkinaa suuntaan ja toiseen, vaikka itsessään en usko, että se kriisinä tulee niin kuin eskaloitumaan semmoiseksi laskuksi, mitä ehkä jotkut markkinakommentaattorit tai mediat haluaisi tuolla otsikoiden puolella hehkuttaa. Sitten kurkistellaan taas meidän salkkuihin. Ja sulla, Jukka, niin on vetänyt flatlinea toi salkkukuvaaja nyt viimeiset päivät, ja salkku on näköjään tyhjä, ilmeisesti tästä syystä johtuukin. Joo, tosiaankin tuossa aikaisemmin käytiin läpi, että se yksi hyvä treidi jäi saamatta, kun SP ei ihan laskenut niin alas kuin olin toivonut ja missä toimeksianto oli odottamassa. Jos sen treidin olisi saanut, niin salkku olisi tällä hetkellä 2-3% korkeammalla, eli olisi tehnyt uudet huiput tälle vuodelle, mutta joskus käy treidajalle näin, että se treidi ei ihan napsahda sinne salkkuun, vaikka sen treidin suunnassa olisi ollutkin mukavasti oikeassa. Ja viime viikolla tosiaankin mulla oli tällainen 2 riviä, eli se AEHR Systems, ja sen myin vähän alle 10% voitolla, eli siinä oli vaan semmoinen 3 päivän trade, missä sai aika mukavan, hyvän profitin. Ja sitten taas se viputuote longi, niin mä myin itse sen viputuotteen siinä vaiheessa, kun lähdettiin tippumaan sen 20 eman alapuolelle kohti sitä 50, odottaen, että mä saan ostettua sen parempaan hintaan sieltä 50, ja melkein näin kävi, mutta ei tosiaan ihan. Eli tosiaankin tästä syystä salkku tällä hetkellä tyhjänä, ja näkemys on edelleenkin positiivinen, ja etenkin niitä dippejä käytän sitten ostopaikkana, tai vaihtoehtoisesti, jos näyttää siltä, että lähdetään nousemaan sen 4200 päälle, saadaan vihdoin se breakoutti, sieltä varmaan niin kuin löytyy paljon ostajia siltä tasolta, ja shorttajat joutuu stoppaamaan, eli se liike voi olla aika nopea ja radikaali siinä vaiheessa, kun se vihdoin jossain vaiheessa sitten rikotaan, niin se voi olla hyvin nopeasti 4300 SP sen jälkeen. Mites sun salkku? No mulla oli myös semmoinen longikikkailu tuossa ja näköjään aika samalla idealla, mitä sullakin. Muuten täällä ei salkussa ole mitään tapahtunutkaan, että voitaisiin melkein vähän tarkemmin katsoa, että mikäs longiveivaus siellä oli. Eli mikä idea tässä treidissä oli taustalla, niin silloin kun toi kynttilä vielä sulki tuohon 20 päälle, niin sen jälkeen ajattelin, että hei, tuossa on vähän ostohäntää alapuolella ja muutenkin tämä 20 on sinne looginen pomppupaikka. Ja otin longia sitten suurin piirtein tuossa 20 hujakoilla ja seuraavana päivänä niin se lähti itse asiassa ylöspäin. Oli sellainen, että jes, tämä meni just niin kuin pitikin, mutta sitten päivän päätteeksi se kumminkin valahti aika rajustikin alaspäin tuonne 20 alapuolelle ja sitten seuraavana päivänä se lasku vaan jatkui. Se vähän siinä heilui ensin päivän aikana, kävi vähän ylempänä kuin mistä oli aloittanut sen päivän aikana ja suurin piirtein tuossa niin kuin ehkä näillä tasolla suurin piirtein meni myymään sen longituotteen, kun ajattelin, että hei, nyt tämä lasku on selkeästi niin kuin taas ainakin toistaiseksi alkanut, niin hypätään pois kyydistä, että mä voin ihan hyvin ottaa sen longituotteen myös sitten alempaa jostain tuolta, niin hypätään nyt toistaiseksi kyydistä pois, mutta heti seuraavana päivänä niin aika näppärästihän toi pörssi sitten nousikin tuonne takaisin 20 päälle, mutta niin kuin aikaisemminkin jaksossa sanoin, niin ainakin toistaiseksi näyttää vähän siltä, että toi puhti alkaa loppua tästä liikkeestä nimenomaan ylöspäin, ja tästä isommasta kuvasta ei nyt tämä niin kuin muutaman päivän liike, vaan siis nimenomaan tuolta edellisestä kunnon pohjista. Eli tuolta kuun pohjista, kun on lähetty, niin nyt tämä on selkeästi tämä puhti loppunut, ja voi olla, että haetaan sitä vauhtia nyt sitten vähän alempaa, mikä mahdollisesti voisi olla jopa tuolla 50 alapuolella tai siellä 200 liukuvalla keskiarvolla, niin kuin aikaisemminkin tuli todettua. Se oli taas tällä kertaa tässä, eli ei sen kummempaa enää ole tarjota tällä kertaa, mutta me nähdään ensi viikolla ihan normaaliin tapaan, joten muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen ja niin päin pois, niin ei muuta kuin kovaa treidiä vaan. Hyviä treidejä, moro. Morjens.